Terve taas ja tervetuloa Aasoftajan mopopajalle. Nyt tämä erikois S50-projekti on edistynyt sen verran, että mä sain tähän tällaiset vanteet. Tuolta MC-skatterilta löytyi tämmöiset käytetyt 18-tuumaiset. Tää on joku Suzuki GT125, joku 70-luvun kevaari. Siinä on umpinainen jarru. Sitten on Honda MTX 125 takavanne. Tämäkin on 18-tuumainen ja yhtä leviä mitä tuo etuvanne. Tuo on niinku 1.85 vanne leveys. Mä halusin tehdä sellaiset kapiat vanteet ja oikeastaan nääkin on vielä liian leviä. Mulla nyt alkoi vähän vaihtoehdot loppua kesken, niin mä vaan päädyin ostamaan jotkut hyvää olosta. Mä nyt varmaan ajan näillä, mutta tähän tietysti jos viittii, niin näitä ulkomailta saa näitä kapiempia kehiä, niin näihin vois vaihtaa pelkät nuo kehät. Mutta no tässä on kyllä nyt semmonen ongelma, että tää on aivan liian leviä, että kun tää on enduro pyörästä, niin tuo tulee ihan liian ulos tuo takartas. En oo ikinä nähnyt tollasta, että noin ulos tulee tuo. Ja tuota on pakko jotenkin muokata, että varmaan pakko purkaa tää vanne ja sitten sorvata tuo keskiö sillä, että tuo rataas tulee sisemmäksi kiinni. Kyllä tästä ihan ärjyn näköinen peli tuu. Tää etuvanne on ihan hyvä olo, että se pitäis kyllä leveyden puolesta sopia tuohon, että ei tarvii muuta kuin katsoa sopivan kokoinen akseli ja sitten sorvata jotakin holkkeja tuohon. Tässä mä alkoin sitten tekemään sellaista pukkia tonne mopoon alle, että saa sen pysymään pystyssä. Ja otin tuollaista vanhaa trampoliiniputkia ja sitten jarrulevy ja yritin hitsata ne putket siihen jarrulevyyn kiinni ja sitten siihen päälle joku vaneeri, mutta ei se onnistunut oikein ja se meni sitten ysväämiseksi. Joo, eli eihän se onnistunut tehdä tästä jarrulevystä sellaista alusta, että nehän raksahti saman tien irti ne hitsit tosta. Sitten mä otin tämmösen ihmevirityksen, minkä mä oon joskus tehnyt ja hitsasin ne putket tuohon ja sitten siinä oli valaamina nuo. Ja sitten tehdään vielä noihin reijät ja sitten vaneeri päälle, niin pitäis tulla hyvä. Pisti sitten kuitenkin vaan 2 ruuvilla tuon levyyn kiinni, kun ei saanut millään mitattua tarkasti, että mihin kohti olisi pitänyt porata ne 2 muuta reikää. Eiköhän se nuunkin pysy. No niin, siinä on nyt huoltopukki S:llä ja ei mennytkään kuin joku vajaa 2 tuntia tehdä tuo pelkkä pukki. Sitten seuraavaksi ollaan taistelee sitä eturengasta kiinni tuo. No niin, sehän meni siihen paikalle ja tuonne tietenkin laittaa holkit. Tässä on nämä samurai-holkit, niin hyvällä turvalla ei tarvitse lyhentää näitä. Ai että, on kyllä makian näköinen. No niin, ja sitten seuraava operaatio on tää takavanteen purkaminen. Mun pitää muokata tuota nappaa, että saa tuo rattaan lähemmäksi tuota keskiötä. Pitää ottaa nuo pinnat pois ja irrottaa tuo napa tuolta. Tästä tuleekin mielenkiintoista, kun mä en oo koskaan ennen purkanut tämmöstä pinnavannetta, niin siinä on sitten semmonen kevyt työmaa saada se sitten suoraan takaisin.
Sitten mä tein tällaisen pinnan avaustyökalun. Sillä vasta vääntelee, mutta mä tajan ensin laittaa VD40 noihin kaikkiin, niin jos ne lähtis vähän helpommin. Tässä sitten alkoi irrottelemaan noita pinnoja ja suuri osa niistä lähti pyörimään ilman suurempaa väkivaltaa, mutta jotkut oli sitten tosi jumissa ja siinä sitten kaasutuholla takoitin myös jäävytyspreillä ekaa jäävyttää ja sitten kaasutuholla lämmittää ja sillä lähti liikkeelle sitten ne jumissa olevat. Melko kauan kesti tuossakin hommassa, että yhteensä 2 iltana varmaan jonkun 2 tuntia pyörittelin noita irti siitä ja lopulta sitten saa sen purettua. No niin, nyt mä saan tän vanteen purettua ja yksi tietenkin sitten katkesi, kun ei maltti riittänyt ja sitten mä loppupeleissä tajusin, että tääkin olisi lähtenyt, jos olisi heti vetänyt punahehkuseksi tämä nipaa, mutta en niitä lämmittänyt tarpeeksi, tai tuota en lämmittänyt vaan tarpeeksi. Siinä oli sitten pari, mitkä oli kans tosi jumissa, mutta kyllä ne sitten lähtikö veti punahehkuseksi tuon. Tässä olisi sitten tää napaa. Eli tästä pitäisi periaatteessa ottaa siivu pois tuosta. Tulisi se ratas lähemmäksi tuota keskiötä. No niin, ja nyt mulla on tää napaa tässä ja otin sitten ne pinnapultit pois. Olipahan siinäkin melkoinen työmaa. Mä sitten merkkasin tuohon, että mistä kohti katkaistaan tää, niin sitten rautasahaa. No niin, nyt on sahattu halaakin tämä napaa ja sitä ei kyllä uskois kuinka hyvä tämmönen vanhan liiton rautasaha oikeesti on, jos siihen ostaa uuden terää ja sitten laittaa jotakin öljyä siihen. Ei mennyt montaa minuuttia siinä. Ja sitten survotaan. Joo, siitä tulee ihan hyvää. Mulla nyt alkaa taas talli aika loppumaan, niin pitää nyt tehdä tästä tämmönen lyhyempi video, mutta ei se varmaan ketään haittaa. Täällä tämä 40cc. Oon tähän sen verran tehnyt, että mä saan se CD-in taas korjattua, niin nyt se lähtee taas käyntiin. Ei sitä nyt viitti nytten pärryttää. 40cc tulee sitten taas hurjia videota myöhemmin. Kiitoksia taas katsojille ja kommentoijille, että mulla tuli nyt se 1000 tilaa ja täyteen. On kyllä aivan mahtavaa juttuja. Jatketaan mopojen virittelyä. Nyt on aika lohduttoman näköinen kasa tässä, mutta eiköhän tästä vielä pärisevää tuu.